joka tuutteenhan oli silloin. Miljoona vuotta Najalaskun syntymään. On niitä vieläkin jossain talolla, kun on niin kylmä, että ei niitä syödä pakkasella, että vaan kasvaa silloin isokset. Joka tuutteessa on sellaisia sinivihreä, keltavalkoisia, tuutinmuotoisia semmoisia. Joka tuutteen niin mikrofonia muistuttavia. Ei niitä syödä siis, niitä maistellaan vaan. Ne otetaan sillä lailla niin pikkuhiljaa, ettei tuu känniin. Niin joka tapauksessa joka tuutte on niinku. Niitä on vieläkin, vaikka niitä on miljoonia, niitä on kiven alla tuolla demokratian seinällä niinku. Ja maastossa. Siellä puistossa. Et. Ja sosiologian palstalla, vihreällä pellolla. Niitä on joku parikymmentä jäljellä joka tuuttia vielä. Todellakin koolla sitten, ettei geellä. Joka tuutti, se on sitten taas nykypäivää. Se on se uusi lehti, se Kokoomuksen lehti, semmonen. Se on uusi synty sitten taas, että siitä pitää lähteä eri tavalla liikkeelle, niin kuin straight away.